Toinen juttu, mitä näissä vessoissa, pesuhuoneissa, miksi ei myöskin keittiöissä kannattaa tarkkailla, on nämä vesikalusteet. Eli tuommoinen tiputtava hana saattaa vuositasolla viedä jopa 30 kuutioa vettä. Ja sitten tietysti Paikkakunnan veden hinnoittelusta riippuen rahaksi muutettuna se saattaa tietää jopa 100 euron lisäystä siihen vuotuiseen vesilaskuun. Ja vessan pönttö, jos vuotaa jatkuvasti, niin silloin tuota vettä saattaa mennä jopa 3000 kuutio. Ja tämä kun muutetaan taas samalla hinnoittelupolitiikalla rahaksi, niin se saattaa tietää jopa 10 000 euron vuotuista lisälaskua siihen veden kulutukseen. Eli mitä nopeammin sen huoltomiehen saat sinne paikalle ja nämä vuodot saadaan korjattua niin sen enemmän rahaa niistä asumiskuluista jää sitten muuhun elämiseen. Eli faktahan on se, asutta sitten vuokralla tai omistusasunnossa, niin asukas on aina se, joka nämä vesimaksut maksaa. Veden käyttöön liittyy myöskin tietysti suihkussa käynti. Eli kun käyt suihkussa, niin älä lotraa sillä vedellä suotta. Hyvä olisi nimittäin, jos suihkussa käyntiin riittäisi maksimissaan se viisi minuuttia. Ja toki tuo viiden minuutin aikanakin sen suihkun voi välillä sammuttaa esimerkiksi saippuinen ajaksi. Nimittäin lämpimän veden tuottaminen on hyvin kallista ja varmaan arvaatkin sen, mihin sen kalliin veden tekeminen johtaa. No tietysti se nostaa niitä asumiskustannuksia.